Tervetuloa tänne Vaasan kirkkoon viettämään joulukirkkoa. Meillä on täällä iso porukka tänään koolla. Täällä on lastenohjaaja Marika ja Hanna ja sitten täällä on Kantareista Johanna ja Raita. Täällä on myöskin Jenni ja Jaana ja sitten mun nimi on Anne. Olet varmaan kuullut erilaisten kellojen soittavan. Kirkossakin soi kirkon kello ja nämä kellot tänään kertoo siitä, että nyt on adventin aika. Kerrosta mukana tällainen iso lahjapaketti. Mä ajattelin, että
taas katsoa, mitä siellä sisällä on, ja vaikka lorutella vähän yhdessä ensin. Eläinten koti on, tiedätkö mikä? Jeesus taivaallinen. Seuraava laulu kertoo tallista ja joulun tähdestä. Talli ja joulun tähti, talli ja joulun tähti. Pimeydestä valoon, talli ja joulun tähti. Talli ja joulun tähti, talli ja joulun tähti. Pimeydestä valoon, talli ja joulun tähti. Yeah.
Jouluevankeliumi. Maria ja Joosef lähtivät yhdessä Betlehemiin, koska keisari oli käskenyt laskea kaikki valtakunnan ihmiset. Kaupungissa oli kiire. Ainoa majoituspaikka oli talli, joka oli täynnä eläimiä. Siellä syntyi Marian ja Joosefin lapsi. Maria kietoi hänet kapaloihin. Hän laittoi lapsen pieneen seimeen nukkumaan. Läheisellä niityllä oli paimenia vartioimassa lampaitaan. Enkeli ilmestyi heille. Enkeli sanoi, älkää pelätkö. Tänään on Betlehemissä syntynyt lapsi. Hän on kuningas, joka tuo Jumalan siunauksen koko maailmaan. Sitten kaikki enkelit lauloivat yhdessä riemulaulun. Paimenet menivät Betlehemiin. He löysivät Marian ja lapsen juuri niin kuin enkeli oli heille kertonut. Thank you.